Hae uutta säteilyä Kauneuskeskus Eleganssista. Ylellistä hemmottelua ja kaupungin monipuolisimmat laitehoidot upeassa ympäristössä. Julkistenkin suosimat Crystal Clear-hoidot kokonaisuudessaan vain meiltä. 10 vuotta nuorempi iho Crystal Clear kasvojen happikohotuksella. Juonteet ja rypyt kohoavat ja silottuvat samalla kun ihon kollageenituotanto aktivoituu. Erinomainen hoito pigmenttihäiriöille taipuvaiselle iholle ja korjaa myös auringon aiheuttamia ihovaurioita. Crystal Clear mikrohiontahoito tekee ihosta kirkkaamman ja tasaisemman. Teasual ja Perfecta injektiohoidolla täytetään häiritsevät juonteet ja saadaan aikaan luonnollisen täyteläiset huulet. Tämän hetken tehokkaimmat hoidot selluliittiin Velasmooth vartalomuokkauksella sekä No Needle mesoterapia-yhdistelmähoidolla. Tasainen rusketus aurinkosuihkulla minuutissa. Alissi Bronten 24 karaatin kultakasvohoito on ylellistä hemmottelua ja tuo iholle taianomaista hehkua. Hoitoon sisältyy rentouttava hieronta, jossa käytetään 24 karaatin lehtikultaa. Täyden palvelun kauneustalomme on erikoistunut erilaisten iho-ongelmien hoitoon. Tarjoamme myös meikkaukset ja hieronnat sekä monipuoliset kosmeettiset palvelut miehille. Toimipisteemme sijaitsevat Jämsänkoskella ja Jyväskylässä. Yritystoiminnastaan tunnustusta saaneen Kauneuskeskus Eleganssin tarkoin valikoidut yksilölliset hoidot ja tuotteet, ammattitaitoinen henkilökunta ja upeasti sisustetut viihtyisät tilat palvelevat juuri sinua. Tervetuloa! Tutustu tyylikkäisiin sivuihimme ja löydä Eleganssin eliksiirit osoitteesta eleganssi.fi.